Oletko huomannut, että seisomaan nousut pehmeältä sohvalta tai matalemmalta tuolilta ovat vaikeutuneet? Tai ehkä noustessa tai istuutuessa kädet herkemmin etsii niitä käsinojia, mistä voisi ottaa tukea. Minä olen fysioterapeutti Neppi ja kerron sinulle tällä videolla 6 vinkkiä harjoituksista, joiden avulla helpotat seisomaan nousua. Olen suunnitellut nämä harjoitukset sopimaan eri kuntoisille yli 70-vuotiaille, joten jos olet jo huomannut niitä haasteita siellä nousuissa tai seisomaan nousut sujuvat sinulta vielä ihan vaivoitta, niin löydät varmasti tältä videolta sinulle sopivat liikkeet. Seisomaan nousuja voi vaikeuttaa monet asiat. Fysioterapeutin työssäni tulee usein vastaan heikentyneet lihasvoimat siellä jaloissa, nivelliikkuvuuksien ongelmat sekä kivut. Muita asioita saattavat olla epävarmuus tasapainon hallinnassa siinä seisomaan nousun jälkeen tai vaikka toiminnan ohjauksen sekä hahmoituksen haasteet. Nuo jälkimmäiset tulee vastaan usein silloin, kun työskentelen muistikuntoutujien kanssa. Luonnollisesti nousuihin sitten vaikuttaa myös se ympäristö, missä me toimitaan. Tämän videon harjoituksissa me keskitytään ensisijaisesti liikkuvuuteen sekä lihasvoimaan. Eli otathan huomioon, jos sinulla on siellä tasapainon hallinnassa haasteita tai voimakkaita nivelkipuja, että vähän sovellat liikkeitä sinulle sopiviksi. Voi olla, että kaikki videoliikkeet eivät tässä hetkessä ole vielä sinulle sopivia ja se on ihan hyvä niin. Valitse itsellesi liikkeestä sopivat. Voit tarvittaessa vähentää hieman toistomääriä tai ottaa sitten käsillä hieman enemmän tukea liikkeitä tehdessä. Lisäksi jos olet vielä toipumassa leikkauksesta, esimerkiksi tekonivelleikkauksesta, niin muistathan toimia taas niiden omalta fysioterapeutilta tai lääkäriltä saamien ohjeiden mukaan. Sujuva seisomaan nousu edellyttää hieman tekniikan osaamista. Jakaisin seisomaan nousun 4 vaiheeseen, joista jos joku jää vähän vajaaksi tai ei onnistu, niin se hankaloittaa heti sitä ylöspääsemistä. Ensimmäinen vaihe on tuolissa tuolin etureunalle siirtyminen. Ei kannata lähteä nousemaan sieltä ihan tuolin takaosasta, oli se sitten tavallinen tuoli tai vaikka sohva. Toisessa vaiheessa me koukistetaan polvia, tuodaan kantapäitä sinne tuolin alle. 3. vaiheessa sitten tulee painonsiirto eteenpäin, eli kallistetaan vartaloa riittävästi eteenpäin. Tämä vaihe on erittäin tärkeä seisomaan nousussa ja usein se saattaa jäädä vähän vajaaksi ja sen takia se nousu tuntuu todella hankalalta ja saatetaan vaikka pyllähtää takaisin istumaan kesken nousun. Eli tavoitteena on, että kallistat vartaloa niin pitkälle eteenpäin, että tunnet painon siirtyvän sinun jalkojen päälle ja keventyvän sieltä takapuolen alta. Tässä vaiheessa meillä on todellakin tavoitteena saada se kehon painopiste siirtymään sieltä tuolilta jalkojen päälle. Ja 4. vaiheessa tulee sitten se itse ponnistus seisomaan nousu. Eli jos me lähdetään nousemaan sillä ajatuksella, että meidän pitää ponnistaa suoraan sieltä tuolista ylös, niin siitä jää 3 tärkeää vaihetta alusta pois. Ja se todellakin hankaloittaa tekemistä. Nyt kun on käyty tämä tekniikka läpi, niin on helpompi siirtyä harjoitusten pariin. Ensimmäisissä harjoituksissa me keskitytään vaiheiden 2 ja 3 helpottumiseen. Toisessa ja 3. vaiheessa me siellä tuotiin jalkoja lähemmäs ja siirrettiin painopistettä sinne eteenpäin. Ensimmäinen harjoitus lähtee siitä, että tuot molemmat jalat sinne eteenpäin. Sieltä lähdetään vuorotahtisesti liuuttamaan polvea koukkuun ja ojentamaan takaisin eteen. Tavoitteena on toistojen myötä se, että saat tuotua polvea hieman enemmän koukkuun. Samalla myös sen kantapään kuuluisi pysyä siellä lattiassa ja me saadaan harjoitettua sitä nilkan liikkuvuutta. Tämä liike voi tuntua haastavalta, jos sinulla on vaikka taustalla polven tekonivelleikkaus ja siellä on liikkuvuuksissa rajoituksia, mutta pyri löytämään sieltä kummaltakin puolelta se mahdollisimman pitkälle tuleva liike. Tätä liikettä on hyvä tehdä 10 kertaa per puoli. Jalan liuutusten kanssa toisena liikkeenä meillä oli sitten se eteenpäin taivutus. Tässä liikkeessä alkuasennossa polvet ovat siellä koukussa, vastaavanlaisessa asennossa, kun olisit nousemassa seisomaan. Sieltä ojennat ensin hieman selkää suoremmaksi ja otetaan kädet vähän tähän liikkeeseen mukaan. Eli me kurotetaan käsillä
eteenpäin siihen saakka, että tunnet siellä, että paino siirtyy jalkapohjien päälle ja hieman se takapuoli sieltä kevenee ja jopa ehkä nousee ilmaan. Ja sitten tullaan takaisin alkupisteeseen. Kurotus eteenpäin. Tässä on hyvä hakea sitä itselle sopivaa kohtaa, kuinka pitkälle voi mennä. Ehkä se ääriasento ei ole se pituus, mitä tarvii siinä seisomaan noustessa, mutta haetaan sitä tunnetta sinne jalkapohjille, että miltä se painopisteen siirtyminen tuntuu. Ja tätäkin liikettä toistetaan se 10 kertaa. Seuraavassa liikkeessä me siirrytään sitten sinne reisilihasten vahvistamiseen ja tehdään polven ojennuksia istuen. Tämä liike on hyvä kaikenkuntoisille, mutta erityisesti sinulle, jos se seisomaan nousu ilman käsien tukea tuntuu hankalalta. Koska se, että tarvitset niitä käsiä siinä seisomaan nousussa ponnistamaan itseäsi ylös, kertoo siitä, että todennäköisesti ne jalkojen lihasvoimat ovat heikentyneet. Tässä, kun me lähdetään istuen vahvistamaan niitä lihaksia, pystyt todennäköisesti tekemään enemmän niitä toistoja ja saadaan kasvatettua sitä harjoituksen määrää. Eli liike näyttää tältä. Istut tuolissa, selkä irti selkänojasta, pyrit jännittämään myös keskivartalon lihaksia hieman tätä liikettä tehdessä. Hyvä asento, polvet on koukussa, kantapäät siellä tuolin alla. Sieltä polven ojennus ja samalla vedät nilkkaa koukkuun. Aina pysäytät pieneksi hetkeksi sen jalan siellä ilmassa ja sitten palautat takaisin alas. Ja uudelleen. Ojennus ja takaisin alas. Liikkeessä on tärkeää huomioida se, että tavoitteena on saada se polvi ojentumaan suoraksi saakka. Jalkaa ei tarvitse yrittää lonkasta nostaa sen korkeammalle, eli tavoitteena vain saada se polveen mahdollisimman suuri liikelaajuus. Eli tuo se jalka aina koukkuun sinne, mieluusti sinne tuolin alle, jos onnistuu, ja sieltä ojennus. Tätä liikettä pyritään tekemään se 8-12 toistoa per puoli. Jos aloitat harjoittelua, voit tehdä tämän ilman lisävastusta, ojentaen polvea suoraksi ja pitämään sen hieman pidemmän aikaa jännityksessä siellä ylhäällä. Mutta jotta me saadaan sinne reisiin sitä voimaa, niin tähän liikkeeseen olisi hyvä myös ottaa hieman lisävastusta mukaan. Siihen sopivat hyvin nilkkapainot tai vaikka jumppakuminauha. Nämä polven ojennusliikkeet sopivat hyvin tehtäväksi myös hieman verryttelevinä liikkeinä, jos olet istunut vaikka pidemmän aikaa sohvalla ja siitä olet lähdössä liikkeelle, niin muutamat polven ojennukset ennen sitä itse seisomaan nousua hieman vetristää niitä polviniveliä ja helpottaa sitten sitä nousua, kun on sen aika. Kolmannessa harjoitusvinkissä me päästään seisomaan nousujen pariin. Seisomaan nousuharjoituksia tehdessä on hyvä myös asettaa tuoli tukevasti seinää vasten, jotta se ei pääse kippaamaan taaksepäin, jos vaikka sinun tulisi hieman tömpsähdettyä nopeammin sinne istumaan. Minulla se tässä videolla on tuossa hieman sivuttain, niin näet liikkeet paremmin. Annan tässä muutamia vinkkejä siitä, miten pystyt soveltamaan tätä harjoitusta omaan kuntoon sopivaksi. Seisomaan nousuharjoituksen tavoitteena olisi, että pystyisit tekemään 8-12 toistoa ilman käsien apua. Saattaa kuulostaa mahdottomalta tai sitten erittäin helpolta. Se riippuu ihan täysin sinun kunnosta. Mutta jos se tuolilta ylösnousu ilman käsien apua tuntuu hankalalta, niin näytän ensin, millä tavalla lähdet sitä harjoittamaan ja helpottamaan. Jos sinulta kotoa löytyy korkeampia ja matalempia tuolia, voit tähän liikkeeseen valita automaattisesti sen hieman korkeamman tuolin. Jos se korkeampikin tuoli tuntuu liian matalalta, ettet pääse nousemaan sieltä ilman käsien apua, niin kehotan sinua laittamaan tuolille jonkun korokkeen. On se sitten paksu tietosanakirja tai sitten istuintyynyjä. Näiden avulla me saadaan helpotettua sitä liikettä, koska reisikulma hieman muuttuu. Huomaat, että reisi viettää hieman alaspäin ja sieltä nousu onnistuu helpommin. Lisätessäsi noita korokkeita, kirjoja tai tyynyjä siihen tuolille, niin huomioithan myös harjoittelun turvallisuuden, koska silloin kun siinä on niitä korokkeita, siitä voi tulla hieman kiikkerämpi istua.
Tyynyjä voi sitten kunnon kohetessa vähentää ja pyrkiä siihen, että seisomaan nousut onnistuvat tavalliselta tuolilta ilman mitään korokkeita. Seisomaan nousuja tehdessä on tärkeää kiinnittää myös muun tekniikan ohella huomiota siihen polvien asentoon. Eli silloin kun istuudut alas tai nouset ylös, niin polvien tulisi mennä samassa suunnassa varpaiden kanssa. Tässä näet edestäpäin, miltä jalat näyttää silloin, kun ne polvet pysyvät siellä hieman omilla raiteilla. Joskus, jos siellä on heikkoutta reisilihaksista, me saatetaan hakea sitä voimaa puristamalla jalkoja yhteen. Tämä voi kertoa myös sieltä heikkoudesta pakaran seudun lihaksissa. Mutta pyri hallitsemaan ne polvet siellä hyvässä asennossa, ei nousta tällä tavalla. Istuutuessa myös se huomios voi mennä johonkin muualle ja sieltä polvet voi vähän haukata sisäänpäin. Ennemmin ajatuksissa jännität sieltä vähän pakaralihaksia ja työnnät polvia ulospäin niin istuutuessa kuin noustessakin. Jos tämän hahmottaminen on hankalaa ja pystyt vaikka kotona asettamaan tuolin peilin eteen, niin voi alkuun olla ihan hyvä testata seisomaan nousuliikkeitä niin, että teet ne suoraan peilin edessä ja katsot siitä hieman, että miltä ne omat polvet näyttää noustessa ja istuutuessa. Seisomaan noustessa me pyritään myös siihen, että jalat olisivat vierekkäin samassa kohtaa ja ponnistat sieltä kummallakin jalalla yhtä paljon. Tämä voi olla hankalaa silloin, vaikka jos toisessa polvessa on vaikka kipua tällä hetkellä tai ollut aiemmin, niin me saatetaan sieltä lähteä ponnistamaan enemmän sillä vahvemmalla ja kivuttomalla jalalla. Mutta todellakin tavoitteena on se, että nousisit ylös ponnistaen kummallakin jalalla. Silloin me saadaan parannettua kummankin jalan lihasvoimaa. Näissä seisomaan nousuissa tavoitteena on tehdä 8-12 toistoa, pitää pieni tauko ja toistaa se vielä 2 kertaa. Eli tavoittele yhteen harjoituskertaan 3 kierrosta tuosta noin 10 toistosta. Seuraavassa vaiheessa me lähdetään haastamaan seisomaan nousuharjoitusta muuttamalla rytmiä. Eli samat tekniset asiat on edelleen voimassa kuin äsken. Hyvä asento, sinulle sopivan korkuinen tuoli. Siellä voi olla käytössä niitä tyynyjä. Voit ottaa tarvittaessa tukea keittiön pöydästä esimerkiksi, jos tarvitset sen tasapainon hallinnassa, hieman sitä lisävarmuutta. Mutta tavoitteena on se, että teet tämän liikkeen edelleen ilman käsien apua. Rytmin muuttamisella tarkoitan tässä kohtaa sitä, että me noustaan vähän nopeammassa tahdissa, haetaan semmoista räjähtävyyttä, jos se räjähtävyys kuulostaa sinulle sopivalta sanalta kuvaamaan sitä omaa liikettä. Mutta me pyritään nousemaan hieman nopeammin ja sitten se istuutumisen vaihe taas me pyritään hidastamaan. Eli me pyritään jarruttamaan sitä istuutumista. Usein kun kuulee, että on ongelmia nousta ylös, niin siihen liittyy myös semmoinen istuutumisen ongelma. Eli tuntuu, että jos istuudutaan matalemmalle tuolille tai muutenkin tuolille, niin ne viimeiset 5 senttiä tuntuu, että sieltä tipahdetaan alas, eli ei saada hidastettua sitä liikettä. Tässä vaiheessa me tarvitaan siis sitä jarruttavaa lihastyötä sieltä reisilihaksesta. Eli tule istumaan taas siihen tuolin etureunalle. Katso se hyvä alkuasento. Jalat on riittävästi koukussa. Sieltä kädet joko vartalon edessä, ristissä rinnan päällä, tai ne voi roikkua siellä vartalon sivulla. Sieltä ponnistat, nouset mahdollisimman nopeasti ylös. Tätä nopeaa seisomaan nousua tehdessä on tärkeää huomioida se turvallisuustekijä, että miltä se päänuppi tuntuu sen nousun jälkeen. Jos tuntuu, että siellä alkaa hieman huimausta tulla, niin ota tarvittaessa tukea jostain ympäristöstä tai sitten jatka vain harjoituksien tekemistä rauhallisemmalla rytmillä. Istuutuminen sitten taas tapahtuu sieltä rauhallisessa tahdissa jarruttaen hitaasti alas. Tässä liikkeessä, jos sinulla ei ole ongelmia sen seisomaan nousun kanssa tai istuutumisen kanssa, niin suosittelen kokeilemaan haastamaan liikettä niinkin paljon, että otat jonkun matalemman tuolin, matalemman jakkaran, vaikka jopa rahin, jolla kokeilet sitä hidasta istuutumista sinne matalemmalle alustalle.
Siinä saa hyvin haastettua niitä reisilihaksia siellä vielä ihan niillä viimeisilläkin senteillä. Ja sama sitten siinä nousussa voi kokeilla, että pääseekö sieltä matalemmalta tuolilta niin nopeasti ylös. Mutta tämä todellakin siinä tapauksessa, että se nousu onnistuu hyvin ja ei esimerkiksi tule mitään polvikipuja. Näitä eri rytmillä tehtäviä seisomaan nousuja voit tehdä sen 10 kertaa, mutta ihan hyvin vaikka se 5 kertaakin riittää. Tärkeintä olisi, että saat oikeasti jarrutettua, hidastettua sen istuutumisvaiheen mahdollisimman hitaaksi. Jos huomaat, että harjoituksen aikana alkaa ne jalat väsymään ja tulee sitä putoamista siellä viimeisissä senteissä, niin on parempi tehdä vähän vähemmän toistoja, kiinnittää huomiota siihen hyvään tekniikkaan ja sillä tavalla saada kehitettyä niitä jalkojen lihasvoimia. Pikkuhiljaa se sieltä helpottuu ja paranee, vaatii työtä, aikaa, säännöllisyyttä. Seuraavassa vaiheessa me lähdetään haastamaan sitten liikettä lisäämällä hieman vastusta. Seisomaan nousuhan on kehonpainoliike ja lisäämällä kehonpainoa me saadaan siitä haastavampi. Tässä liikkeessä voit ottaa avuksi kahvakuulan tai käsipainot. Tai vaikka laittaa reppuun muutamia tietosanakirjoja ja ottaa ne siihen syliin liikettä tehdessä. Siinä kohtaa, kun me otetaan lisävastusta mukaan, me edelleen muistetaan ne tärkeät tekniikkaosiot. Tässä kohtaa me halutaan, että se lisävastus, minulla on nyt nämä käsipainot, on mahdollisimman lähellä siellä kehoa. Eli me pyritään saamaan se lisäpainon painopiste siihen mahdollisimman lähelle kroppaa. Ja tässä kohtaa me jännitetään vatsalihaksia hieman enemmän. Vedät sitä napaa kohti selkärankaa sillä tavalla, kun vatsalihakset vähän tekee enemmän töitä, niin se suojelee myös sitä selkää tässä lisäpainon kanssa tehdessä. Sieltä kallistus eteenpäin ja nousu ylös. Ja hitaasti takaisin alas. Ja kahvakuulan kanssa kahvakuulasta voi ottaa tämmöisen sarviotteen, eli niin, että se kahvakuulan pohja osoittaa ylöspäin. Pidetään kyynärpäät tiukasti kiinni kyljissä ja sieltä nousu ylös ja takaisin alas. Jonkinlaista lisäpainoa seisomaan nousuihin suosittelisin ottamaan siinä kohtaa, kun se seisomaan nousu onnistuu tavalliselta tuolilta ja pystyt nousemaan vaikka 10, 15 tai vaikka 20 kertaa ihan helposti. Lisäpainolla me saadaan haastettua sitä liikettä niin paljon, että saadaan sinne jalkojen lihaksille hieman lisää sitä ärsykettä ja saadaan vahvistettua myös niitä lihaksia silloin, kun sitä voimaa siellä on jo hieman enemmän. Sitten päästäänkin jo viimeiseen harjoitusvinkkiin. Tämän harjoituksen avulla me vähän paljastetaan niitä puolieroja sieltä jaloista sekä vahvistetaan yhden jalan lihasvoimaa. Eli kyseessä on yhden jalan seisomaan nousu. Jalan lihasvoimaa me tarvitaan esimerkiksi ihan kävellessä tasamaalla tai sitten portaita noustessa ja laskeutuessa. Tässä liikkeessä toinen jalka tulee hieman sinne eteenpäin ja toinen jalka tavallisessa nousukohdassaan. Hyvä eteenpäin taivutus ja sitten me ponnistetaan ylös. Nyt on tavoitteena, että se tuolia lähempi jalka ponnistaa sieltä selkeästi enemmän. Ja sitten taas takaisin alas. Nyt heti muistutan noustessa ja istuutuessa, seuraa sitä polven linjaa. Se menee samassa suunnassa varpaiden kanssa ja nyt kun me koitetaan sillä yhdellä jalalla nousta enemmän ylös, niin silloin saattaa siellä herkemmin tulla sitä polven sivuttaissuunnan liikettä. Niin kiinnitä heti alusta saakka siihen huomiota, että se jalka pysyy hyvässä linjassa. Polvi pysyy hallittuna. Ja sitten tietenkin sama liike toisella puolella. Tässä hyvin nopeasti saatat huomata sen puolieron jaloissa, mitä ei välttämättä muuten siinä arjessa tule huomattua. Saattaa olla niin, että sillä toisella jalalla onkin yllättävän vaikea nousta, tai vaikka jo siinä 5. nousun kohdalla tuntuu, ettei jaksa yhtään enempää. Tässä liikkeessä on myös tärkeää huomioida se, että jos sinulla on siellä polvissa kipuja, ja ne kivut voimistuu liikettä tehdessä, niin tämä liike ei sitten sinulle välttämättä sovi. Eli seuraa kipuja harjoitusta tehdessä, kuin myös sitten vähän sen harjoituksen jälkeenkin, että jos ne vaikka polvet ärhäköityy tämän liikkeen tekemisen jälkeen,
niin sitten on parempi jatkaa niin, että tekee ne seisomaan nousut niin, että jalat on vierekkäin ja käyttää siinä sitten vaikka sitä lisävastusta, niin kuin siinä edellisessä harjoituksessa. Hyvä. Ja miten sitten muokataan vielä tätä liikettä siihen sinun kuntotasoon sopivaksi? Se jalan asento, kuinka kaukana se toinen jalka on, kuinka paljon se on siinä mukana. Mitä lähempänä jalka on, niin sitä helpompi se nousu on. Ja jos haluat haastaa sitä liikettä tuomalla sen jalan vaikka ihan suoraksi saakka sinne eteen, niin silloin me saadaan sitä painoa vielä kokonaisuudessaan enemmän sille lähempänä olevalle jalalle. Silloin liikkeestä tulee jo huomattavasti haastavampi. Tätä liikettä tehdessä pyri ensin opettelemaan tekniikka hyväksi ja niin, että saat tehtyä liikettä 10 kertaa per puoli. Sitten kun liike sujuu hyvin helposti, se 10 kertaa, vaikka 15 kertaa, niin lisää liikkeeseen lisävastusta. Kahvakuula toimii tässä liikkeessä oikein loistavasti. Sijoita se kahvakuula tai käsipaino sen puoleiseen käteen, kummalla jalalla oot tekemässä töitä, ja sieltä nouset ylös, ponnistat, ojennat lantion suoraksi, jännität pakaran ja sitten hitaasti jarruttaen tuut takaisin alas. Voi luvata, että tästä liikkeestä sopivalla lisävastuksella saat ihan riittävän haastavan. Ja siinä oli 6 harjoitusvinkkiä, joilla saat helpotettua niitä seisomaan nousuja. Näistä varmasti löydät omalle kunnolle sopivat vaihtoehdot. Ja jos tavoitteenasi on selkeästi saada sitä seisomaan nousua helpommaksi, niin suosittelen tekemään sitä jalkojen lihasvoimaharjoittelua 2-3 kertaa viikossa. Ja tästä sivulta löydätkin 2 erilaista jalkojen lihaskuntojumppaa. Jos pidit tästä videosta ja koit vinkit hyödyllisenä, niin muista myös tilata Nepin nettijumppien YouTube-kanava. Tule julkaisemaan muitakin tämmöisiä vinkkivideoita, millä helpotat sitä omaa arkea ja pysyt toimintakykyisenä tänään, huomenna ja 10 vuoden päästä. Nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!